Aamureenit on nytkytelty ja palaverit pietty ja vastassa hurrikaani. Millä mietteillä kokenut pelimies valmistautuu peli? Aivan mahtavilla mietteillä. Aurinko paistaa ja aamureenit on tosiaan pietty. Ja pallon pamahteli pojilla sen verran hyvin, että eiköhän me hurrikaani pysäytä tänään. Minkä näet ratkaisevan tänään peli? Mikä on se tekijä, millä peli kääntyy jommalle kummalle? Kyllä se meille kääntyy meidän hyvällä syöttöpelillä. Me sen näkisit meidän eduksi. No, sulla on vastassa maailman huippu keskari siellä, niin muuttaako peli valmistautumista tai peliä sinulta? No, kyllähän näihin syttyy aina ihan varmasti, että kun on kovia kavereita vastassa, niin mukava lähteä niitä haastamaan ja vähän nöyryttämään tuolla. Kyllä täällä pohjoissakin osataan pelata lentopalloa.